No niin, tuli tällainen extempore pyöräilyjäämäkin tänne Jyväskylään. Kierretään tää satama. Täällä on hienot mestat. Katsotaan miltä näyttää. Rantaraitti. Rantaraitti. Oliko tää sellainen? Ja lokit siellä huutelee. Hieno ilma. Tällaista täällä. Kävimme juuri syömässä tässä laivassa ja täältä voi ottaa vaikka jätskitäkin jostain sitten. Ollaan eräksi vähän ansaittu kilometrejä. Varovaa liikennettä. Joo. Täällä täytyy varoa liikennettä, ei niitä juuria, kiviä, teräviä kiviä. Tää on hieno muskelivene tässä. Onko se muskelivene? Toi terävä kättä. Siellä on Movitelissa. Mennään tästä välistä. No mennään tästä välistä. Mitä katsella, mitä täällä on tarjolla. Hei hei! Siinä on sitten joku... Mikäs monumentti toi mahtaa? Mikäs tää merimerkki on? Tää on tällainen isompi kummeli. Mitä on? Joo. Ai niin tossa. Joo. Yöpyyköhän ne? Onkohan ne ihan yöpyttäviä? Okei. Niin. Laiturista viime keväänä, kun meillä oli joku tämmöinen kokouspäivä siellä. Okei. Hops, tänne vai? Joo. Kyllä säätelee. Katsotaan sitten ne jätskit myöhemmin. Ei mahu vielä. No niin, olemme täällä Kuokkalan suuntaan menossa. Siinä äsken tuli kaksi tällaista podarikaveria. Irveli kysyi, että huomasitko? En huomannut, mutta jos olisi tullut isorintavia naisia, niin olisin kyllä huomannut. Hieno, tommonen. Ajetaanko nuo rappuset ylös? Haaste. Siellä näkyy Jyväskylän taloja, Utakon kerrostalo. Siinä on tullut myytyä jonkin verran kaikkimia silloin vuonna 1 ja 2. Fly me to the moon, let me play. Let me see what spring looks like. A gypsy that Mihin sitten?
sinne päin. Siinä onkin tommonen hieno taideteos. Mistähän se kertoo? Laava. Jähmettynyt laava. Ai siitä sitä. Onks täällä on varmaan tulivuori jossain? No niin, nyt on tällaista hienoa, kivaa tällaista vilposampaa polkua. Tossa nimittäin auringossa tulee aika lämmintä, ei ole. Se on lämmintä, ei ole liian kuuma. Tää on tällaista oikein rentoa ajelua. Ei tarvitse varoa juurakoita. Ai mikä linnun laulu. Ihanaa linnun laulua ja voi kuka kukkia. Katsokaa kuinka upea luontosuotus. No niin, siellä on pojat ongalla. Tuleeko kalaa? Fish? Okei. Okay. Ne on ulkomaalaisia. Ei tiedä mitä sanoa. Kysyy, että tuleeko kalaa. Fish. Fish nyt häti toimii. Fish. Mistäs me mennään tonne toiselle? Meneekö tuo isolla sillä mitä pyörät siellä? On siellä vissiin jotain kävelijöitä. Menee siellä joku fillarillakin jo. Täällä on meikäläisen myymiä kaikkia näissä taloissa. Silloin kun olin nuori. Täällä on omat venelaitunnat. Näin. Kyllä se vissiin tuolla suonteen rannalla ehkä kuitenkin vähän kiinniset eri asioita. No niin. Elikkä täältä me lähdettiin, kierrettiin täältä. Tralalaa, tuossa on Kuokkalan silta. Nyt me saavuimme tuohon ja nyt tuosta sitten vasemmalle Kintaalle. Aika hienoa mesta. Ei jos uskonut, että Jyväskylässäkin on näin kaunista. Ei vaikka onhan tää kaunis kaupunki. Kaikkien tiedossa. Semmonen hieno tää kanava. Vesijetit siellä tulee kanssa. Tänne tullaan joskus venheellä kyllä. Vierastunut paikka maksaa 20. Per yö. Mitä maksaa? Täällä sitä mennään ihan asutusten keskellä. Aika jänskä. Jänsät valaistukset täällä lamput. Varmaan hieno pimeälläkin kulkee, kun täällä on tää valaistus. Siinä on joku vanha rakennus.
Pipigolfia vissiin. Aika hienosti merkattu tämmöset viivat laitettu. Kävelijät on tuolla vasemmalla puolella. Joo. Takalta tulee yksi. Onko se tää kahvi? No se on siellä sun Joo. keski. Kahvikaupo ja sittenhän se tuolla maali häämöttää tuolla sillan kohdalla. Näin. Katsotaanko. Itse asiassa me tultiin maaliin jo. No tultiin vähän ylikin. Joudutaan vähän takaspäin. Tällainen oli Jyväskylä, mikä tää oli? Rantaraitti. Seuraaviin videoihin. Morjens.